Ja tervehdys kaikille kansalaisille, minä olen JM ja tervetuloa Ratchet & Clank 2. No tää ois niinku kooste läpipelu, mut kyllä tää taitaa olla ihan enemmän tai vähemmän se semmonen läpipelu, vaikka tää on niinku kooste muodossa, että niinku en niinku leikkele ne raskaasti. Ja tällä kertaa ei ole vieraita mukana, minä päätin, että minä haluan saada tämän helvetin läpipeluun ASAP päätökseen, joten ajattelin vetää nämä loppupään jaksot nyt sitten soolon, tai ainakin tämän jakson tästä, onko tää nyt jakso numero 15. Ja viimeksi tosiaan, kun Jamikin oli paikalla, niin me tämä Planet Damosel käytiin läpi, ja meillä tosiaan puuttuu vielä hypnomatikin palasia, ja yksi niistä me saadaan nyt sitten täältä Grelbinistä, missä meidän pitää myös tämä ongelma tavata, joten eiköhän lähetä ensimmäisenä mistä me voitais aloittaa tää duuni. It won't budge. Violence is not the answer. For the rock to move, the forces of the universe must align. So, can we make these forces align a little faster? The holistic resonance of moonstones may yet guide these wayward forces. Ruvetaan keräilee kuukiviä, joita täällä planeetalla jostain syystä on. Ja tämä on vittumaisin planeetta, sen minä niinku voi sanoa niinku näin. Omakohtaista kokemusta, tämä on yksi vittumaisimpia planeettoja tässä pelissä, koska tää tulee tällaisia vitun jetejä. Nää lyö kovaa, ottaa tosi huolella rangaistusta, ja näitä on ihan saatanasti. Nämä on tämän pelin vammaisimmat viholliset. Ii saatana. Ja sitten totta kai tää tulee tämmösiä helvetin vesiliskoja, jotka tekee paljon, jotka ampuu. Icebeamehoks nää nyt niinku, onks tää joku en tiedäkään, että me ollaan yhtäkkiä jossain vittu Pokemon pelissä, herranjumala. Hei, kiitos kun hajotit ton muita, vittu laita tohon aikaa ja rahaa. No nyt se kuoli. Saadaan siitä kans noita kristallia. Vähän niinku se vitun aurinkoplaneetta, missä meillä oli niitä liskoja. Tai niinku niitä lentäviä mölliäisiä, jotka teki about some, oh god. Tästä taisi olla tää jännä, että joo. Ei tää syöny minua nämä vitsin. Onks tää Leviathani? Nää ei syö minua, nää syö näitä vitun jetejä, jos ne sille päälle sottuu. Onneksi ne pystyy vahingoittaa toisiaankin. Ei jumaluuta, kun nyt edes kängäätte minuun, kun olpaa huoraa. Mies. Wow! Älkää tulko! Hehe. Onneksi mä sain ton nanotekki-boostin äsken, että mä en ihan heti kuole. Nyt on pakko muuten testata yhtä juttua. Voinko mä... Mä en voi jäädyttää tuota lätäkköä, mistä toi tulee. Jaha, henki lähti. Nirveks! Noniin, saatiin leveli tälle aseelle. Tuossa tulee Jorgesotti Sinko. Ei, kata pakko mua ennen kuin mä saatan... Voi saatana! Wow, mä lähden hanemalle. Ane, nyt niin vitulujaa pois täältä kuin olla ja voi. Tuolla on vielä yksi paikka. Yksi tuolla, mutta... Ehinkö saada? Hui! No mä ehin saada se. Your arrival with the moonstones is most fortuitous, for it is in this very moment that I am able to move the rock. Gee, what a coincidence. Thank you, sir. That was most helpful. Your gratitude is comforting, child. I have also found a piece of something called a hypnomatic. You may have it. Yay! In exchange for more moonstones. Noni! Me ei päästä tonne ylös, illi, missä käyvät tuolla sisällä, mikä tuo paikka on. Toisin sanoen, minulla on kuses. Vittu, te tuutte tän. Miten pitkälle perässä te uutte? Oh fuck, mä muistin, tää on ihan persistä tää paikka, ei niinkään tämä liito-osuus, mutta vittu tuo, mikä tämän jälkeen tulee, semmonen ärsyttävä kohta. No se oli helppo. Kuolen varmaan heti seuraavan sekunnin sisällä, kun pääsen tuon sanomasta. Herran jumala, nää pitää niin vitun muista ääntä, nää kaikki masinat sun muuttole, mitä helvettiä sä teet siellä nurkan takana.
Onko se joku kämperi? Mitä? What? How does that even work? Wow, ei noin ennen oo pystynyt ampumaan verkon läpi. No nyt on kunnon pomppupommit. Satana, tällä me vedetään täällä peli vittu loppuun. Tää on niin helvetin OP tämä saamari bounceri, että tällä pääsee niinku kaikesta läpi. Hetkinen, onks tää nyt ihan väärä suunta? Eiku tossa on nappi. Jaha, siinä ois millin armori, joka ois pelin paras. 250. Mä mietin, pitäisikö mun on pakko ostaa varmaan armori tässä välissä, koska mä otan niin hemmetin helposti hittiä. Mä oon mennyt tällä originaalilla armorilla koko pelin läpi melkein. Mä nyt kerrankin päätän vähän törsätä. Satsata kunnon suojaukseen. Vähän niin kuin ostasin parempia kortsuja. Avautu se silta, millä mä päästään sinne... Vitu ohjain. Päästään sinne ylemmälle tasolle, mistä me voidaan nyt sitten hommata lisää kuukiviä. Ja 11 pitäisi grindata. Tästä tulee pitkä päivä. Jes, hyvästi teille. Ahhe, tuntuu paremmalta, kun ottaa vähemmän hittiä noista hemmetin jeteistä. Nyt ne vie vaan yhden kokonaisen, yhden tommosen palluran sen sijaan, että ne vie kolme. Herätys. Herra Leviathan. Kaipaisin teidän huomiotanne. Täällä olisin makoisa pikku lompaksena posteltavaks. Tai ainakin näitä jetejä, nää jetit vastaan makoisia onkin. Tää on niin kiva, kun nää välillä klitsaa, että nää ei oikeesti vaan tuu noista ulos. Vaikka niinku kukee ihan vierestä. Jeeeeh, kuokaa saatanat. Ei, lopeta. Helvetti. Sieltä teitä tulee. Ei, ja yksi hyppää kylkeen, voi paska. Vittu, mä vihaan tätä. Siis tämä kenttä on siis pelin vammaisimpia. Ihan tämän takia. Täällä on näitä jetejä niin vaan helvetisti. Mitä jakoo? Mä voisin grindata täällä vähän lisääkin näitä vitun kuukivia, että mä saisin vähän rahaakin, mutta kun en mä nyt todennäköisesti rahalla tee hirveesti. Menkää nyt helvettiin, joko. Hello? We've got more moonstones. No, you have not. NANI?! Existence is a lie. Sensations are illusions. Possessions are merely visions. Alright, I've got an illusion of some moonstones. I'll trade it for a vision of that hypnomatic part. You have learned much, young one. Now bring me more moonstones. And riches shall be your reward. Te kehtaatte tulla vielä tänne riehu, mikä nyt hiekkari oikeesti? Jokuhan voi suuttaa, jos minä sanon vaikka, että vittu. Tai helvettiin voisivat nuokin suksia. Käydä äkkiä kasassa hypnomatiikki, ja tullaan tänne takaisin hoitaa tää... Se viimeinen instanssi loppuu. 10 000 vielä tästäkin. Stop touching me! Do not even think about it. Ja nyt pääsemme hypnoosin ihmeelliseen maailmaan. Voimme ottaa tällaisen ilkeän robottiystävän hoitamaan meidän tahtomme. Ja nämä protopetit eivät despafna, kun ne kuolevat. What is this bullshit? Ai niin helvetti, tässähän piti olla kiirekki. Ai! Oka! Nyt menemme tänne tehtaaseen ja suoritamme pienen väkivaltaisen kaappauksen täällä. Voimme myös possessoida ystävän muita botteja, mutta pääosin keskitymme siihen, kuinka freimit droppaavat ja viholliset lakoavat. Tämä oikeastaan lakasi jo alkuperäisessäkin, että en näe siinä sellaista ongelmaa. Tää on niin outo, kun tämän gadgetin saa niin hirveen myöhään tässä pelissä. Että niinku
tätä käytetään loppujen lopuksi vain kolmella planeetalla, tätä kyseistä gadgettia. Muilla gadgeteilla on hyvin käyttövahaa niinku monenkin planeetan ajan, useammankin planeetan verran. Ja sit meillä on tämmönen niinku erittäin kimiikki hässäkkä, joka toimii, on käytössä vaan sanotaan erittäin minimaalisen osan pelistä. Sinä et minua tapaa. Tärkeä on kehittää robotti, joka jonka mielen pystyy ottamaan haltuun noin helposti. Onko tässä nyt joku tämmönen isompi tarkoitus? Sanotaan näin, että Angelalla on kyllä helvetinmoista turvajärjestelmät, millä hän on nyt oman kämppänsä suojannut, ja silti protopetit ovat päässeet niinkin helposti hänen kotiinsa riehumaan. Tämä on vallan kiinnostavaa tieteellistä käytäntöä. Mä tajan vähän rottailla tätä kohtaa. Ne ei ihan taida tietää, mitä täällä tapahtuu, kun ne vaan kahtoo ympärille ja samalla kun ne räjäytenni. Hey, nice digs. Yeah, it's a little remnant from my previous life. You were reincarnated? No, my Megacorp days. They've got a very generous bonus package. Right. So now that you've got your ID badge, how do we take out the protopet? Watch this. Mommy, where do protopets come from? Saunalahdesta tietenkin. That factory is using the original protopet to produce all the others. Exactly. If we can take out the original protopet, that'll shut them down permanently. 20% off a complete service at Groovy Lube? Oops. Wrong one. This will deactivate the door to the protopet duplication area. I'll meet you there. Sure you want to split up? Well, Megacorp's orbital defenses are nasty. With two ships, there's a good chance at least one of us will get through. Good thinking. Just be careful. Nonni, seuraavalla kerralla meitä odottaakin sitten tämä Megacorpin iso tehdas. Nonni, täällä ollaan. Planet Yidilillä, Megacorpin isossa tehtaassa ja ensi kerralla Ratchet & Clank 2 läpipeluussa. Myö tunkeuduttaan tonne ja toivon mukaan saadaan pysäytettyä se protopettien tuotanto niinku näillä näkymin lopullisesti. Mutta se on seuraava kerran. Hei, ja meikäläinen oli Seimia. Se on hellurei ja hellät tunteet.